Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Korjataanko edellistä posse siis kaksi. Princess Dwarf ja kolme Virmaan into. Ei toki neljä Jonnan jysäys. Eli numero neljä Jonnan jysäys mukana. Avauspuolikas 24.7. Kaksikymmentäkaksi neljä tuhat metriä kärjellä. Suomen hevosten 1000 metriä 32.8. Kärjelle kolmas puolikas 19.8. Suomen hevosten kolmas puolikas 35.0. Kärjelle päätöspuolikas 16.1 ja Suomen hevosille aikaan 30.5. Koe lähtö ajettu rata.